vähän lounastettu ja otettu ratleriinkin litran verran. Saakeli. Kyllä se hyvä oli. Se on vähän niinku siideriä olisi. Vetäisi. 16,70 maksoi niinku koko ateria. Ja toi oli semmonen ateria oli niinku, että sitä on niinku tarkoitettu tommoset pientä napostelut vaan niinku oluen. Elikkä se oli niinku Pierre Cartenin semmonen napostelulautana. Ihan hyvä. Kyllä tommonen niinku makkaroja ja kaikkea mitä siinä nyt olikaan retisiä ja muuta. Vallan kiva. Että kyllä me nyt jaksetaan monta tuntia Rattlerin voimalla perkulla. Siinä. Jaksa saada vähän sulamaan itsemme, niin sit mennään ottaa ne oluet sitten. Ei se mikään kiire ole. Uho, isämies pitää täällä Isarjoen varressa huilia. Ollaan Erhardstrabe kadun tässä risteyksessä. Tämmönen paikka täällä. Ja kyllä täällä kävellessä on juman kautta. Kyllä on monessa paikassa käyty. Sitten kävi ostaja noin vähän dödöjä ja sitten partavaahtoa. Niin tosta semmoista pikkumarketista. Tuolla on semmoinen hyvä aukio. Se on nyt Kötnerin aukio vai mikä tää nyt oli. Jumalauta, että oli halpaa saakin. Ja sitten kun vielä porkkana mehua siihen yksi tölkki semmonen pieni ja sitten toi olutta siinä niin 4,85 jumalauta kyllä noilla hinnalla pärjää mihin vaan pääsee. Kyllä täältä löytyy niinku semmoista. Kyllä isätä mies aikoo niinku tehdä sen, että mennään sit vähän tonne noin vähän syrjemmälle täältä turistialueelta, että kyllä se pitää uskaltaa sen verran, koska siellä hinnat putoaa vielä enemmän kuin turistialueella sitten. Matkamuistomyymälöitä on vaikka kuinka pilvin pimeä. Ja sitten kävimme tosiaan Victual Markilla siellä torilla, niin juman kautta, niin siellä oli kaksikin viinimyymälää juman kautta. Torilla tavataan saakin. Kyllä, tässä olisi vielä 2 tuntia olisi niin siinä. Sitten päästään hotelliin kirjautumaan sisään. Päästään vähän oikaisen ja vaihdetaan vaatteet. Ei täällä jumankaaten farkulla jaksossa. Kyllä se täytyy perkulla vaihtaa kevyempään. Jostain kun saisi, pitäisikö huomaa tänne nahkasortsit perkulle siinä, niin olisi vähän silleen. Lämpötila täällä on varmaan jotain 20. Valla ihan loistava. Joo, kyllä tämmöinen. Sä et suosi jumankaalta, kyllä. Mikäs täällä ollessa saa? Miksei meillä ole tämmöisiä säikä saa? On se paljon kivempaa. Mutta kyllä se tämmöstä on. Sitten ei muuta kuin kohta puoliin hotellille päin.